On maalumen tuiskun ja pakkasten, maa kaukainen, kaunis ja tyly. Kovin ryntäin tunturit kalliot sen, ovat äärillä virtojen vuolaiden, kuin kivettynyt ukkosen jyly. Anitalla ja Irenellä, 17- ja 15-vuotiailla tytöillä, ei ole montakaan omakohtaista muistikuvaa laulunsa maasta, Petsamosta, Jäämeren vihreitten aaltojen syleilemästä, kauniista ja tylystä maasta. Heille merkitsi lähtö Petsamosta syksyllä 1944 enemmänkin seikkailua kuin haikeata eroa syntymäseudusta. Mutta keski-ikäisillä ja sitä vanhemmilla on paljonkin muistoja tästä 4. vuosisadan ajan muun Suomen yhteyteen kuuluneesta maankolkasta. Sitten me olimme Poromettässä, niin me olimme isompi, tämä Kallias Heikin Dokka oli, niin se sitten minä olin semmoisena nuorena poikasen. No, olin minä siellä 18 vuoden. Ja sitten olimme kaukana mettässä, niin oli 30 kilometriä mettään syvämmin. Niin se minä kuuntelen sitten yöllä niin, että mikä se kuuluu siellä. Siellä kuuluu ouompaa melua mettässä. Ja porot kokkointuvat läjään. Joo, porot kanssa vähän pelkäävät. Mietin sitten kaveria herättämään, että kuule, nousepa katsomaan, että mikä siellä kuuluu tuolla mettässä. Että porokki vähän pelkää. Niin se, ei tämä kuunteli kyllä ja minä sanon, kuuluuko? Kuulu siellä kyllä, mutta ei kun pani nukkumaan. Pelkäs, vaikka oli partasuu äijä ja minä olin nuori poika. Mutta mulla oli semmoinen suulahinki pyssy, niin rihivikko, niin minä latasin pyssyyn ja miettä. Kyllä minä lähden katsomaan. Joo, ja niin minä lähdin katsomaan, niin, ja pimiäkin on. Mutta minä katsoin sitten, niin sieltä juurakon alta näkyy 2 tähteä. Miettä, tuossa se kortto on. Kun näkyy 2 tähtiä. No, miettä ei minä lasken tuohon ammuun silmän välein. Mm-hmm. Joo. Ja siihen jäi. Ja siihen jäi. Ja sitten minä kiersin moneen kertaan ympäri, että mikähän siinä on. Ja miettä ei ala paremmin näkymään. No, mutta pyssyn minä lattaan taas, kun se oli suulaatinkin pyssy. Niin mie niin menen niin. Kissa. Ai se oli kissa. Joo. Ei se niin. Se ei ollut, mutta niin, se oli ihmettä niin kaukana mettässä. Sellaisia ovat nyt Tervolassa asuvan 70-vuotiaan Fredrik Seurujärven muistot Petsamon Pitkäjärven rantamailta. Ja vanha emäntä Eerikka Paananen puolestaan heläyttää herkästi kirkkaan naurun kertoillessaan elämänmenosta Petsamon Salmijärvellä. Ennemmin oli ne miehet, meni Norjaan kalastamaan keväällä marjan aikana, eli maaliskuussa. Ja sitten ne tuli sieltä ja alettiin heinäntekko ja se hilloja kasus. Hilloja koottiin, siitä ostettiin sitten talviruoka. Ja se ostettiin talviruoka syksyllä valmiiksi. Hilloja oli kovasti. Hilloja, niitä tuli, luoja kyllä piti huolen niitä oli. Ja Norjassa sai hyvää hinnan. Norjalaiset kauppiaat, ne antoi omat astiansakin, kuka heille toi. Tuommoisia tammisia hyviä tynnyriä. Joo, niihin, että kuka kauppiahan tykö vei marjat, niin se antoi astiakin, että niihin sai koota. Olivatko naiset ja lapset sitten kotona silloin, kun miehet olivat työssä Norjan puolella? Oli, naiset oli kotona sitten. Tekivät kaikki kotityöt. Ettekö pelännyt koskaan siitä? Mitä siellä pelkäs? Mettässä. Ei koskaan. Ei siellä pelkäämistä ollut. Entä jos olisi karhu tullut? No, karhua ei siihen aikaan osattu pitää minne. Niinkö? Ei. Se oli niin kuin kotieläin. Niin. Vai Eikä niin? sutta, ei minne.
Te taisitte todellakin olla niiden kanssa oikein hyvän päivän tuttu. No en minä karhu ole elävänä nähnyt, kuolleena minä sen nähnyt, mutta kyllä se mulle karjunut on lähellä noin, mutta en minä nähnyt. Entäs susia? Susi vain, sitä kyllä olen nähnyt. Näistäkin tuli likelle. Petsamossa kauppiaana toiminut nykyisin Kittilässä asuva liikemies Eino Torniainen taas muistelee Petsamon väkeä reiluina naapureina ja hyvinä asiakkaina. Niin, Pohjolan reiluushan on aina ollut tunnettua ja kuuluvaa. Ei siellä tyhjää koskaan tingitty, siis minkä ne katto kelepaavaksi itselleen, niin ne osti sen. Rovaniemeltä uuden kotipaikan löytänyt johtaja Jussi Eränen on eräs niitä, johon Petsamon jylhä luonto teki voimakkaan vaikutuksen. Petsamon luontohan oli valtava jylhä. Suuret tunturivyöhykkeet ympäröivät hedelmällisiä laaksoja, joiden läpi virtasi voimakkaat joet ja joissa hopean kirkkaat lohet hyppelivät ponnistellessaan kuohuja läpi kosken yläpuolella oleville suvantovesille. Niin järvien kuin jokienkin vesi oli hopeata kirkkaampaa. Tyvenellä säällä ja sopivan valaistuksen aikana saattoi paljainkin silmin nähdä usean metrin syvyisen järven ja joen pohjan. Talvi oli ankara, mutta kesä oli ihana. Silloin kun Jäämerellä jäävuoret liikkuivat mantereelle päin ja tuulen henki kävi mereltä käsin, tuntui vilun väre auringon paisteessakin. Ilmankos Uuno Kailasvainaja lauloikin. On maalumen tuiskun ja pakkasten, maa kaukainen, kaunis ja tyly, kovin ryntäin tunturit kalliot. Petsamon pinta-ala oli 10 000 neliökilometriä, asukkaita oli viimeisen henkikirjan mukaan noin 6 000. Suomalaisasutus oli nuorta, olihan Petsamo vasta maan itsenäistyttyä luovutettu Suomelle. Petsamon väestössä olivat edustettuina kaikki maakunnat. Toiset etelästä muuttaneet tulivat sinne eräänlaisen seikkailuveren vetäminä, useimmat sentään totiseen työhön. Vuosi vuodelta saavutti maatalous yhä suuremman merkityksen, mutta sen rinnalla harjoitettiin poronhoitoa ja merikalastusta. Nikkelitunturin kaivos antoi monelle ansion 30-luvun puolivälistä alkaen. Työttömyyttä ei ollut ja toimeentulo oli hyvä. Evankelis-luterilaisilla ja kreikkalaiskatolisilla oli kummallakin omat kirkkonsa Parkkinassa. Talvisodan sytyttyä evakuoitiin petsamolaiset Tervolaan. Keväällä ja kesällä 1940 palattiin takaisin lukunottamatta niin sanottuja saarentolaisia, joiden kodit jäivät silloisen rajan toiselle puolelle. Toinen lähtö tapahtui syksyllä 1944. Tämä evakuointi jouduttiin suorittamaan nopeasti ja vaikeissa oloissa. Asukkaat saivat ottaa mukaansa vain 50 kiloa tavaraa perhettä kohden. Tällöin petsamolaiset sijoitettiin väliaikaisesti Kalajoelle. Valtiovalta asetti maatalous- ja kalastajaväestöä edustavan toimikunnan, jonka tehtävänä oli laatia ehdotus petsamolaisten sijoittamiseksi. Toimikunnan ehdotuksen mukaan oli maatalousväestö sijoitettava Lapin läänin eteläosiin, kalastajaväestö Perämeren rannikkoalueelle ja Petsamon koltat Sevettijärvelle. Tätä suunnitelmaa on sittemmin toteutettu ja tähän mennessä ovat kaikki petsamolaiset päässeet uuden elämän alkuun. Suurin osa maatalousväestöstä on uudisasukkaina Tervolan Varejoella, niin sanotussa Lapin kolmiossa. Toinen suuri ryhmä on Inarin kunnan Sikavuonossa ja lisäksi asuu entisiä petsamolaisia Kemissä, Torniossa ja Rovaniemellä sekä kaikissa Lapin läänin ja osittain myös Oulun läänin kunnissa. Koltat asuvat, kuten tunnettua, Inarin pitäjän Koilliskulmalla, Järvisessä ja jokseenkin koskemattomassa erämaassa, jonne valtion toimesta heitä varten on rakennettu pienet hirsitalot. Petsamon vähälukuinen virkamiehistö, opettajat, luotsit, tullimiehet ja liikealalla työskennelleet ovat hakeutuneet etelään, jonka teollisuusseuduille ja voimalaitostyömaille myös Petsamon nikkelikaivoksissa työskennelleet ovat siirtyneet.
Varejoen asutusalueelle on Tervolan kirkolta 10 kilometriä. 2 000 hehtaarin suuruinen alue on pitäjän kantatilojen takamaita ja metsiä, jotka tilusvaihdoilla ja pakkolunastustoimenpitein ovat siirtyneet Petsamon siirtoväelle. Tälle alueelle on muodostettu 70 niin sanottua kylmää tilaa, joita niiden haltijat nyt 10 vuoden ajan ovat raivanneet ja rakentaneet. Alueelle on kaivettu 40 kilometriä kanavia ja rakennettu sama määrä uutta tietä. Näin on saatu elämisen mahdollisuudet noin 800 Petsamon siirtolaiselle. Löylyvaaran liepeillä viljelee uudistilaansa Aarno Juntunen, Vellosen, Volotisen ja Kurtin naapurina. Tilan kokonaispinta-ala on 200 hehtaaria, josta viljelykselle raivattua 10 hehtaaria. 2-kerroksinen avara päärakennus on ulkomaalausta vaille valmis. Emännän kukat loistavat värikylläisinä kuistin vierellä. Tikapuilla odottavat viikatteet heinänteon alkamista ja ruohikkoisen pihan laidassa leikkii koira, Petsamon miesten uskollinen toveri. Niin, mitenköhän nämä petsamolaiset nyt ylimalkaan täällä näillä uusilla tiloillaan elävät ja tulevat toimeen? Tämä on ollut jonkunlaista korpisotaa, voi sanoa. Täällä on taisteltu luonnon voittamiseksi. Meillä on sikäli onnellista aikaa ollut, että on jo riittävän tehokkaita työkoneita saatu avuksi. Pellon raivaus on suorittanut tehokasta raivaustyötä koneellaan. Ja sitä tietä olemme päässeet uusille pelloille verrattain nopeasti. Ja kylässä on kansakoulu. Meidän kylässä on 2 kansakoulua. Toinen on Sihtuuna nimisessä kolkassa tätä asutusaluetta. Toinen on täällä kylän keskustassa, joka otettiin käytäntöön vuosi sitten. Onko tuollaista yhdistystoimintaa kylän asukkaiden kesken? Yhdistystoiminta on pantu alkuun sitä mukaan heti, kun väestöä huomattavasti siirtyi tälle alueelle. Meillä on toiminut maamiesseura heti alusta lähtien. Sitten tänne on perustettu miltei samat yhdistykset, mitä yleensä Suomessa maaseudulla. Toiset paremmalla onnella, toiset huonommalla menestyksellä. Mitenköhän petsamolaiset viihtyvät tässä kylässä? Täällä kai ainakin luonto on vallan erinäköinen kuin siellä Petsamossa aikoinaan oli. Luonnon puolesta tämä on vesistöstä tavattoman köyhää seutua koko Lapin alue, lukuun ottamatta sen aivan pohjoisia osia. Ja se on kai ehkä suurimman kaipauksen aiheuttaja luonnon tarjoamista näköalueista. Mutta nuorempi väki ilmeisesti mukautuu oloihin paremmin, tottuu uusiin olosuhteisiin. Täällä on tainnut jo syntyä petsamolais-tervolalaisia avioliittojakin. Niin, tämä on sellainen luonnon laki, ja näissä verisuhteissahan se lopullisesti tasautuu ja sulautuu tähän kantaväestöön. Täällä on syntynyt uusia liittoja ja sehän on sinänsä miellyttävää todeta. Silläkin tavalla paikkakuntalaiset ja siirtoväki ikään kuin lyövät kättä toisilleen. No, tuntuuko teistä siltä, että petsamolaisten elämä on täällä löytänyt jälleen uudet uomat ja että entiset petsamolaiset ovat nyt niin tyytyväisiä kuin ihminen tyytymätön luonnostaan yleensä voi olla? Niin, kyllä tuohan on työ ihmisellä paras unohtaja kaikille entiselle epäonnistumisellekin. Ja ihmiset sittenkin ihmeteltävän tyytyväisiä ovat olleet. Tosin onhan sitä joskus
harmiakin, joka pulpahtaa silloin tällöin. Mutta voi sanoa yleensä, että petsamolaisväestö on henkisesti säilyttänyt hyvin ryhtinsä ja osaavat iloitakin. Uusi Petsamo on siten 10 vuodessa syntynyt Varejoen metsien keskelle, jossa aikaisemmin asui vain 2 perhettä. Tätä Varejoen asuttamista on paljon arvosteltukin, mainitsi maanviljelijä Juntunen edelleen keskustellessamme. On moitittu sitä, että yhteisiä varoja näin uhrataan ja upotetaan korpiin. Varojahan luonnollisesti on tarvittu paljonkin, ennen kuin kotinsa ja omaisuutensa menettäneet petsamolaiset ovat uudelleen saaneet elämänsä järjestykseen. Mutta eiköhän arvostelijoidenkin lopputuloksen nähtyään ole myönnettävä, että nämä varat on käytetty hyvin. Entiset vedenvaivaimmat ja vajatuottoiset alueet kasvavat nyt leipää, ja Petsamon siirtolaisilla on katto päänsä päällä. Tässä korpisodassa, kuten Juntunen sanoi, elämä on ollut ankaraa ja puutteellista. Siinä miehet ovat vanhentuneet, mutta he ovat uudisasukkaiden tapaan uskoneet, että lasten on jo helpompi jatkaa. Ja vuosien vieriessä sen hetken tilapäiset erimielisyydet paikkakuntalaisten ja siirtoväen välillä tasoittuvat. Johtaja Jussi Eränen ainakin on optimistinen. On vallan hyvin ymmärrettävää, että kun johonkin kuntaan sijoitetaan valtiovallan toimesta uusia asukkaita ja vielä maille, joita kanta-asukkaat ovat omistaneet ja nauttineet, synnyttää se kanta-asukkaiden puolta jonkinlaista kyräilyhenkiä. Ja taas sen siirtolaisen puolta samanlaista kyräilyä siitä syystä, että menetettyään omaisuutensa ei uusi naapuri tahdo siirtolaista ollenkaan ymmärtää. Tällainen kyräily on kuitenkin ohi menevää, ja minusta tuntuukin, että aika parantaa haavat. Petsamon evankelis-luterilainen väestö on liittynyt uusien sijoituskuntiensa seurakuntiin. Sen sijaan ortodoksinen väki kuuluu uuteen, sodan jälkeen perustettuun Lapin ortodoksiseen seurakuntaan, jonka keskuspaikka on Rovaniemellä. Tämän seurakunnan kirkollisia toimituksia varten on Ounasvaaran rinteille valmistumassa pieni kirkko, jonka alttarin äärelle Petsamon ortodoksit voivat tulla sytyttämään vahakynttilänsä. Rovasti Yrjö Rämeen seurakunta asuu laajalla alueella, mutta kuitenkin sen seurakunnallisesta hoidosta pidetään huolta. Pääasiallisesti matkat tehdään tihempää asuttuihin seutuihin, kuten Inarinkunnan alueelle, jossa on melkein 600 ortodoksia. Vakituisesti sinne käytetään vähintään 2 kertaa kuukaudessa. Ja Inarinkunnan alueella, Sevittijärven kolttalappalaisalueella noin 3-4 kertaa vuodessa, jossa heillä on oma rukoushuoneensa, lahjoitusvaroilla rakennettu, jossa kesäisin jumalanpalveluksi toimitetaan. Talvella siellä vielä ei voi toimittaa, koska lämmityslaitosta vielä ei ole saatu paikoilleen. Ja tähän Rovaniemellä valmistuvaan kirkkoon ilmeisesti myöskin tulevat ortodoksit sitten hyvinkin pitkienkin matkojen takaa. No kyllä ne tästä ympäristöstä, Rovaniemen maalaiskunnasta, jopa Tervolasta, Kemistäkin saakka, petsamalaiset ovat kokoontuneet. Täällä he saavat toisensa usein tavata ja mielellään verestävät vanhoja muistoja. Onko täällä kirkossa muuten mitään sellaista, joka on Petsamosta tuotu mukana? Petsamosta meillä on täällä ainoastaan tämä hopeinen evankeliumikirja, joka on Petsamon pääkirkosta, Parkkinasta tänne tuotu. Muuta esineitä ei saatu evakuoituksi siellä. Uskonnosta riippumatta toimii petsamolaisten keskeisenä yhdyssiteenä Turjan liitto-niminen yhdistys. Nimen alkuosa Turja on Jäämeren rantamaan vanha nimitys. Liiton jäsenet kerääntyvät kerran vuodessa laajan Lapin eri puolilta yhteisille neuvottelu- ja kokouspäiville pohtimaan puheenjohtajansa, tarkastaja Karlo Sepänheimon johdolla heitä yhteisesti kiinnostavia kysymyksiä. Entisiä petsamolaisia, kuten muutakin siirtoväkeä, kiinnostaa luonnollisesti heidän menettämänsä omaisuuden korvauskysymykset, joista edelleenkin niin sanottujen saarentolaisten, siis Vaitolahdessa, Kervanossa, Pumbangissa ja Maattivuonassa asuneiden, ovat vielä avoinna. He nimittäin saivat korvauksensa ensimmäisen korvauslain mukaan, siis sen lain,
jolla korvattiin talvisodan vahingot. Petsamon kaikki asukkaat olivat vähäväkisiä, ja korvauksetkin, mitkä saatiin vuonna 1944, menettivät miltei kokonaan merkityksensä rahan arvon pudotessa noin 10% sodan edellisestä arvosta. Turjan liitto on tehnyt esityksen tämän epäkohdan korjaamiseksi, ja tämä esitys johtikin tulokseen. Eduskunta on nimittäin myöntänyt saarentolaisella korvauksena 8 miljoonaa markkaa. Mutta mielestämme epäkohta ei vieläkään ole täysin korjattu, ja me aiommekin yhteisvoimin saarentolaisten asiaa edelleenkin Turjan liitossa ajaa. Ikävöivätkö petsamolaiset takaisin, on kysymys, jonka tahtomattaan tulee esittäneeksi Petsamon siirtoväen parissa liikkuessaan. Kysymyksen tekee heille varovasti ja tunnustellen, muistot ovat herkästi syttyviä, mutta ne ovat myös hauraita ja saattavat olla kipeän arkojakin. Petsamolaiset ovat kuitenkin realistisia, sellaisiksi on jylhä luonto heidät kasvattanut, he eivät valita, he ovat mukautuvaisia ja tyytyväisiä. Uudet raiviot, pellot ja pihat alkavat jälleen tuntua kodilta, uusia siteitä on solmittu ja solmitaan jatkuvasti. Mutta joskus, se on inhimillistä, nousee kuva kaukaisesta kotiseudusta mieleen. Jäämeren aallot laulavat tuttua lauluaan, hopeakylkiset lohet hyppelevät kutsuvina ja talvisella taivaalla palavat revontulten läikehtivät lieskat. Mutta niin se vaan tuntuu, että minä luopuisin vielä näin kerta kaikkiaan sinne, lähtisin sinne. Niinkö? Joo, ei muuta kuin luopusin. Vaikka teillä tässäkin on jo näin kaunis koti ja rakennukset pystyssä. Niin, mutta kun se tunnuttaa, että siellä kun olisi, niin siellä kun saa itse hommata tuota ruokaa, ei sitä tarvitse kun se jauhoi ja kahvin, sokerin hommaa ja suola. Niin, että siis vedestä tulee kala ja kalat ja metsästä lihat. Niin. Ja porokarja, niin se on liha siinä, saata lahata ja navetasta lisää. Niin. Saako sitä kysyä, oliko teillä suurikin porokarja siellä? No ei minulla ollut oikein suuri. Se näkyy on siellä ollut nykyään, niin kun se oli ennen se ensimmäinen maailmansota, silloin jo menivät. Ja sitten uusia laitettu, niin se taas menivät. Ja nyt ne meni kokonaan. Se on vanhan erämiehen verenvetoa suurten vesien aavoille rannoille, metsiin ja vaaroille. Mutta Anita ja Irene ovat sitä sukupolvea, joka jo on kasvanut kiinni uuteen kotiseutuun, niitä, joille Petsamo merkitsee vain tarujen ja laulujen maata. Näet könkäät vahtoa vaipaanaan, nevät muurain suot polon puuttoman maan. Vilun tunneet jäämeren tuulet, meren vihreä viljaa Petsamo syö, ja se myös sen kallisti ostaa. On tuimaa vahtisen vainion työ, monen pään yli nielevä lainen lyö, meren akkaa antinsa kostaa. Muut myös ovat armaat aurinkohät, saman arktisen taivaan alla. Kesäpäivien valkeus tulvan näet, ovat silloin askelet siivekkäät, kuin riemusta humaltumalla. Se maakaru kaunis on Petsamon maa, etuvartio jäämeren rajun. Sitä voima ja rohkeus kansoittaa, elo ihmisen siellä on ankaraa, kuin tuulissa tunturipajun.